Tässäkö tämä oli? Tämä Suomi, joka lupasi mahdollisuuksia. Ihmiset, jotka tekevät kaiken oikein, siis opiskelevat, yrittävät, tekevät töitä, sanovat nyt: en jaksa enää edes toivoa. Turtuminen on vaarallisin merkki, joka yhteiskunta voi saada. Kun ihminen lakkaa suuttumasta, se tarkoittaa, että hänet on jätetty liian kauaksi aikaa yksin. Se näkyy teidän kommenteissa. Ja samaan aikaan arki kiristyy. Hallitus tekee lisää kiristyksiä sosiaaliturvaan, lääkkeet jää ostamatta, ruoka lasketaan senteissä, toimeentulo ei kanna ja mielenterveyskin alkaa murentua. Mutta mä haluan sanoa sulle tämän. Turtuminen ei tarkoita, että sussa olisi jotain vikaa. Se vaan tarkoittaa, että sinut on jätetty kantamaan yksin sellaista taakkaa, jota siis yksikään ihminen ei jaksa yksin kantaa, eikä kuulukaan kantaa. Ja juuri siksi mä uskon tähän yhteisöön. Siis siihen, että kun me jaamme näitä kokemuksia ääneen, niin me rakennamme toivoa. Rakennetaan toivoa pala palalta takaisin. Hyvinvointivaltio on vielä pelastettavissa, mutta se alkaa tästä, että me emme turru, vaan me puhumme ja näytämme, että kukaan ei ole yksin. Hei, kerro kommenteissa, että missä kohtaa sä huomasit, että oot turtunut. Koska kun sen sanoo ääneen, niin toivo alkaa palata. Jaa tää ja oo ääni jollekin toiselle. Tallenna tää ja palaa tähän myöhemmin.